No niin. Sitten ruvetaan kattelemaan vähän kussaria. Että mitäs sille nyt tehdään sitten. Olisi jo tarkoitus heti huomenna, niin on maanantai. Sen verran on sille tehnyt, että on sen peruuttanut tänne talliin ja tunkkasin ton keulan ilmaan. Ja sitten vähän potkii noita renkaita tossa. Ja sitten aina mulla on ollut semmonen, kun mä oon ostanut Fiatin yleensä, niin nää mä käyn siitä autosta niin kuin ensimmäisenä läpi. Käydään ne niin kuin nyt tässä videolla läpi, että mitä mä näille niin kuin teen. Katsotaan vähän. Elikkä tääkin nyt heti huomasin, kun ajoin tätä tänne talliin, että täällä on nyt vähän romua täällä hytis, mutta käsijarru liike on valtaisa. Jalkajarru painuu melkein pohjaa. Takakengät on todella kaukana. Ja sitten etupyörän laakerit on molemmat löysäs, mikä ajaa luultavasti ainakin vähän niitä jarruja kauas. Niin katsotaan vähän tonne etupäähän, tonne jarrurumpujen sisällä, että miltä siellä näyttää. Mulla on siellä semmonen yksi vippaskonsti, mitä mä oon tehnyt. Yleensä omiin autoihin, katsotaan onko tähän tehty se jo. Niin. Mun täytyy hakea nyt vähän työkaluja taas tuolta LT:stä välillä, niin otetaan hetken päästä hommaa eteenpäin. Noin, tästä oli. No etupyörä tästä on puhki. Tässä. En tiedä välittyykö videolle, mutta jonkun verran. Joo. Päräytellään etupyörä irti. Niin ja sitten kun tääkin on pyörii tosi. Ei niinku yhtään ei laahaa eikä mitään, niin täällä on kaas luultavasti aika kaukana noin jarrut. Oho, kato nyt tippuuks tää. Ei se luistu. Oho. Etupäät on kaikki hienosti kyllä. Näyttäisi olevan uudet tiskarit. Joo. Niin, tosiaan. Tulkaas vähän lähemmäksi, niin näette. Mä oon ottanut yleensä näistä tää ylemmän jousen irti tuolta. Tuotakin on tietysti joku on väännellyt siihen lisää rakoa, että kun ei se tarvi tuo jaksaa toi melkein jo toi alempi jousi tuolta niin vetää noin männän kyllä. Löytääks tää mun naama? Niin. Koitetaan ottaa se jousi pois. Sitten kiristetään vähän
Ja tosiaan mä otin nyt tämän jousen tuolta pois ja mä en nyt koita viettää. Joo, ainakin hienosti liikkuu. Männät ei oo juntturas. Onko vääränkätinen? Onhan se. Tää ei on. Ei oo suuresta kiinni tää, mutta noin nyt vissiin vähän lyödä tohon, ettei se ainakaan auke. No. Noin. Mihinkä se on? Ja tämmöset jutut mä teen Fiatin etupää jarrulle, niin nyt se periaatteessa kun sä painat jarrua, niin tuo jousi ei vedä sitä kauas ja silloin sulla on heti hyvä polin tuntuma, kun ei näissä muuta mitään jarruja on näissä vehkeissä. Tietysti joku voi saada näihin kyllä muutenkin, mutta tossa on niinku tommonen jokkismiehen niksipirkka niin sanotusti. Tai nuo mä oon tehnyt. Mähän en oo, siis oon ajanut tosi paljonkin Fiatilla ja pärjännytkin niille. Kyllä, että moni voi jo ajatella, että sen mä enellä oo ajellut, mutta on tullut ajeltua kyllä. Tein nyt tietysti 2 vuoteen oo ihan mitenkään kauhiasti. Että. Mutta nyt tehdään tälle puolelle sama homma ja jatketaan taaksepäin, niin ihmetellään hetken päästä. Sitten tää kuuluu kans semmoseen juttuun, minkä mä yleensä katson näistä. Että hammastanko on säädetty keskelle. Eli että kun sä käännät pyörät toiseen suuntaan ja toiseen suuntaan, niin kuin huomaakin, niin tässäkin on ihan toisella poskella. Tai sen ihan toisella poskella on, mutta toiseen suuntaan on 2 kierrosta ja toiseen sitten oli vajaa 2,5 mitä se oli. Niin, että se on kääntyy molempiin suuntiin saman verran. Ja mä en nyt tiedä, en ole varma tästä hammastangosta yhtäkkiä, että onkohan tää joku Vortti. Että Fiatistahan yleensä sorvataan noita sisäpäitä ja sitten rälläköidään tuolta, niin saadaan sinne lisää kääntösädettä tehtyä. Mutta sitä me ei nyt tarvitse välttämättä tuonne testille tehdä, mutta kisoihin kun lähdetään, niin se täytyy sitten ennen sitä tehdä se. Mutta voidaan me nyt tosta katsoakin. Elikkä nyt on renkaat suurin piirtein suoras. Toi on tossa keskellä, niin käännetään nyt on toisen suuntaan ensin 1. Se on 1,5 ja rengas kääntyy suurin piirtein ton verran. Sitten tullaan takaisin ja sitten katsotaan 1 ja karvan vajaa 2 ja rengas kääntyy
todella paljon. No tää on tämmöiselle, mikä pääsääntöisesti käännettäisiin enemmän oikealle, niin semmoiselle radalle varmasti nyt parempi. Mutta kun se voi tulla ihan kumpaan suuntaan vaan se tilanne. Ja varsinkin kun tää ei ole nyt ihan just kauheaa kokemusta tästä 600-sesta, niin säädetään se sitten keskelle, niin saadaan pyörä kääntyä yhtä paljon molempiin suuntiin. Joo. Siinä olisi vähän tuosta jarruhommaa. On nyt katteltu siinä. Ja niin nyt piti vielä testata se, että kun mä painan täältä polkimesta jarrua pari kertaa oikein tosta noin. Niin nyt kato, ei jää yhtään laahaamaan. Pyörii kyllä. Ja sitten tämä toinen puoli pyörii kanssa. Just tollain. Hiukan laahaa, mutta se ei haittaa mitään, kun yleensä nuo aina vähän vemppaa, niin aina se tulo. Me ajaa sitten niin nämä männät sisällä. Sieltä kyllä. Sitten kun on ajettu tuohon perään ja takarauta on vähän painunut, niin ohi menne. Siinä kattelin tässä no onneksi kamerakarkailu. On tehty suoraan tonne lohkoon ja sitten on vielä tonnekin, mutta sieltä on pultit varissu pois. Meidän täytyy pistää sinne pultit. Tää on niinku tämmönen peruskauraa tämmöset jutut. Mutta näytin nyt teillekin, että mitä mä niinku yleensä näistä kattelen. Nyt mun täytyis mä en tiedä, täytyykö mun lainata tuolta. Mä oon ajanut mun kaikki Fiatien renkaat maailmalle noissa etuvetosissa. Toki ei mulla ole vissiin. Vai voisiko mulla olla joku Fiatin varapyörä eteen pitäisi olla jossain, mutta huonosti löytyy nykyään enää, kun ei ole pari vuoteen tarvittu. Mutta eiköhän me joku. Toki on yksi, mutta on tyhjä. Luultavammin puhki. No, lainataan tosta liika Fiatista huomiselle testeille rengas. Näyttää olevan aika vähän prässätyt nuokin vanteet, niin on aika lailla samanlaisetkin varmaan ehkä. Joo. Mutta semmonen, mä otan nyt ton renkaan tuolta ja jatketaan sitten takapään jarruhommien ihmettelyä se sitten vähän. No niin, sitten siirrytään tänne takapään puoleen. On saatu takapää ilmaan. Toki penkkiäkin jo siinä sovitteli ohi mennen. Tossa oli vähän vieraita käymässä, niin jarruhomma. Tosta näkö toi reikä. Niin tuolla on tosi kaukana. Ja toinen puoli on vielä kauempana. Joo, tähän voi tulla jopa polkime jarru. Tästä tulee nyt muuten esiteltyä samalla tää koko auto, kun on nostettu kynkät. Näyttäis olevan. Juu. Ei oo märännyt. Tiedätte sitten mitä ostatte, kun mä tällä tuun kinkeriihin. Joo, mutta siitä säädellään nyt vähän jarruja lähemmäksi. Tuo on kyllä
täytyy hommata jotain vanua taikka jotain pistää tohon. Ei mene hiekkaa ja kuraa tonne jarruihin sitten. Sitten niin. Sitten täytyy vähän muuten käydä nää kaikki kynkän pultit lävitte, että kaikki on kiinni. Mutta semmoista tämmöstä perussilmää lyöhän tää nuo on, että niin. Sillä ihmeellistä. Toi oli se aika hyvin. Ja nääkin on myös sellainen juttu, että melkein joka reissu saa niinku viiati nää jarrut käydä läpi. Tai säätää ne lähelle. On kyllä kaukana. Jarrut täytyy olla hyvät. Jos toi sattuu niitä tarvimaan. Ainahan niitä vähän tarvii, mutta noin. Sitten otetaan toinen puoli sama juttu ja katsellaan vähän pulttia. En mä tiedä, onko tässä nyt. En mä nyt meinaa tälle mitään muuta suurempaa tehdä ennen testiä. Että nää jarrut käy läpi ja vähän katselen jotain koneen pulttia, että kaikki on sinne ne 2 pulttia. Ja että muuten on kaikki reidas. Niin näillä mennään. Lähdetään testeille. No niin, nyt olisi laitettu viiatti kyllä ja lähdetään tästä päästelemään kohti Kokemäki. Näyttää vaan vähän siltä, että mahtaako ruveta satamaan vettä. Tulee vesikelin testit. Tultu, siinä se nyt nassuttelua lämpöiseksi, kun piti tankata, mutta jätin bensapötin kotia, mutta onneksi Suominen nyt tulee vielä takaisin, niin se tuo sitten mulle bensaa, joo. Ei mitään, käytellään se nyt lämpöiseksi ja päästään sitten heti vetä. On hele! No niin, nyt saatiin vähän bensiiniä. Päästään Märjällä koitto. Olisiko tuossa kaikista kuivin lähtöpaikka?
ravistuksen puskoa tällä märjällä, mutta ihan ok vessahan tää. Voisihan tää varmaan paljon huonompikin ollut. Kattoo varikolle, että on kaikki ok. No joo, nyt on vähän käyty tyrkkäämässä. Pidetään kahvet tunti, jos sattuis vähän tuo rata kuivumaan, niin pääs vähän kuivalla ikkuittamaan. No puolimäärikä ei oikein mistään kotoisin. Käydään kahvelläkin. No eipä se nyt oo kyllä kerinnyt kuivaa yhtään oikeastaan. Tää puolihullu kelinen. Kai sitä siirretään penkkiriikalle sitten, niin saa sekin käydä koittaa.
Jaha, ne oli siinä ne testit. Nyt ois kyllä jo toi raata kuivattu. Täytyy tässä vielä kumminkin käydä vielä itse rykäisemään. Sammota vaihteella virta pois. Ihan kauheeta. Ihan hirveetä. Eikö se oo hyvä? Tuolla pököttää niin saatanasti tuo alhaalla. Mä mennään koko ajan mennä siihen tai tänne. Mä en saa sitä kääntyä niinku sitä vikaa mutkaa. Ja sitten tää kun mä taas teen tätä, että mä painan jarrua, sit mä koitan kässäriä, mä vedän kässäriä, mä oon jarrulla, niin mä oon niinku... Mä en hiffaa taas tätä. Ja toi menee kovasti toi. Toi täytyis taas oppia toi jarru. Huono auto ole, se on huppulauto. Ei pitäisi silloin. Testit suoritettu ja se on näkyyttisiä. Katsotaan nyt, voi olla, että mä tuun sitten vielä toisen kerran sitä, kun on oikeasti kuivaa, niin koittaa. Niin. Ja saa Riikkakin sitä ajaa vielä vähän enemmän. Ei se nyt ajanut kuin muutaman kierroksen. Ei se halunnut ajaa nyt tällä kertaa. Vaikka tuo nyt rupesi olemaan jo rata kuiva, mutta se on morjesta vaan.